Ihminen tarvitsee ihmistä. Ollakseen ihminen ihmiselle. Ollakseen itse ihminen. Lämpimin peitto on toisen iho. Toisen ilo on parasta ruokaa. Emme ole tähtiä, taivaan lintuja. Olemme ihmisiä, osa pitkää haavaa. Ihminen tarvitsee ihmistä. Hyvä. Se oli siinä. Ihminen ilman ihmistä on vähemmän ihminen ihmisille. Vähemmän kuin ihminen voi olla. Ihminen tarvitsee ihmistä.